Ai niin, sä heität sinne. Se on pakko saada vähän vettä, kun se kaivaa sen asiin. Se on huono juomaan. Se juo, siinä kato on hyvin. Reissun taas on pirun huono juomaan. Mettelinkin jälkeen, kun se nyt taas on jo vettä mukana, niin autossa. Niin se on lippi, se on siinä. Joo. Se on se katsoo, mutta juo sieltä kaikista uudesta. No joo. Kun mä koitan nyt välttää tämän aikaan vuodesta noita ei ole järvenrantoja, kun mulla ei vaikka uimaan. Niin, no se on totta, joo. Mä vain juomasta. Joo. Ja Tyyräkin saa pitkiä tonteilla avuoreja siinä niitä, kun nämä pirut menee uimaan. Osa ei kuvitella mitään tuolla karvoista mukaan, kun se on märkää. Se on kyllä aika hieno. Joiko sä yhtään vettä vai menikö se nakki sieltä? Kato, siellä nyt. Ne putki. Poimia, puhaltelee putkiin.